Joopa joo. Tässä nyt vähän vaimon riisihommoa ja pannaan riisit tuonne tuotani likomaan yö yli. Mitä? Sipkau! Joopa joo, semmoista touhua oli vielä. Se on keskiviikko ilta ja 8. päivä, niinkö se on? Kyllä se on. Keskiviikko ilta ja 8. päivä toukokuuta ja semmoista touhua. Jätettiin riisisäkit sinne likoamaan yöksi ja huomenna illalla, tai yöksi ja 9 päiväksi. Huomenna illalla nostetaan ne siihen penkan reunalle, taikka tuuvaan tähän kotiin kuivamaan. Ne on vielä sitten seuraavana päivänä 10. päivä kylvetään. Kylvetään aamulla, ne on semmoista ihan kosteata ja niihin on tullut pientä itua jo valmiiksi. Pientä itua jo valmiiksi, nopeuttaa sitä riisin ylöstuloa siellä taikka itämistä siellä pellossa ja nyt siellä on tuu muokannut peltoa, se on ensin jyrännä sitä. En ole kerennä tänään käydä siellä pellolla ollenkaan kahtomassa, että mitä se on touhunnut, mutta luultavasti se on jyrännä siellä niitä peltoja, niitä on siinä melkein, mitähän niitä on. Nyt tällä lailla, kun siinä on kaikkia naapureita ja myö ja tuu. Ja sitten siellä on muutama traktori siellä touhuomassa, niitä on kaiken kaikkiaan yli 20 hehtaaria taitaa olla. 100 raita on 16 hehtaaria, 200 raita on 32. Joo, kyllä niitä yli 20 hehtaaria siinä on, mitä ne tekee nyt porukalla siinä maanmuokkaustouhuja. Ja ensinnähän se riisipelto sitten jyrätään ja hakataan tasaiseksi ne kaikki raktorin jättämät semmoset kökköset sieltä ja viimeisetkin rikkaruohot painuu sinne multaan ja taikka sinne saveen ja siinä on vettä semmonen kämmenen leveys, niin se on hyvä. Painuu silloin hyvin ja sen jälkeen se vetää semmoisella pitkällä lankulla vielä, koitetaan tasoitella mahdollisimman tasaiseksi. Täktäkin avulla tietenkin ja viimeisenä toimenpiteenä siinä ajetaan sitten semmoiset vesiurat, mitä sitten kun sitä aletaan kuivattamaan sitä peltoa, vesi virtaa pihalle, koska se riisihän ei sieltä nouse mihinkään, jos se jää sinne veen alle, niin se märkänöi sinne tämmöisillä kelilöillä. Tämmöisillä kelilöillä varsinkin hyvin nopeasti, eli se pitäisi saada hyvin nopeasti kuivaksi, eli valutellaan ne veet pois. Se itu iskee sinne märkään multaan ja sieltä se rupeaa sitten pikkuhiljaa nousemaan. Sitten kun se on semmoista tuommoista vajoo 10 senttistä, niin se ruvetaan pikkuhiljaa lisäämään vettä ja siitä se lähtee kasvamaan sitten. Sitten kun se on, pyritään niin kuin pitämään kuitenkin silleen, että se ei pääse uppoamaan sinne
vettä, että sen verran sitä vettä. Mutta sehän on sitten, kun se on täyskasvusta, niin se on tuommoista 70-80 senttistä, niin silloin siellä saa olla jo aika hyvinkin vettä. Mutta ei kuitenkaan niin paljon, että se pääsee sinne tuota niin missä sitten kun tullaan siihen vaiheeseen, sanotaan, että riisi on raskaana. Sehän lähtee sieltä niin kuin tuolta korkeudelta. Se riisi, mistä ne jyvät kasvaa, ne kasvaa pikkuhiljaa sinne ylös, niin sitä ei saisi peitteen vielä. Vielä vaan siinäkin on se riski sitten, että se ei sieltä nousekaan, jos siellä on liikaa vettä. Se pitää pitää semmoisena sopivana. Tuommoinen niin sanottu kämmenen leveys suurin piirtein, niin se on hyvä. Siitä se lähtee. Tähän tietoon riisin kylvöpäivänä ei olla kotona, eli ylihuomenna. Ylihuomenna minulla on työhommia ja työreissuja ja kaikennäköistä semmoista, mutta todennäköisesti aamulla ennen päivän näköä, niin heitän ne riisisäkit sitten tuosta tuonne pellon reunaan ja tuota, no nyt tulee longi. No niin. Vai dai mai ik song wan. Ai to. Wan sok. Wan sok. Dai. Wan to. No mia ve nai ya. Mai lo pai hai ahan ma mai. Yo. Pe ao ma ma ki ne. Ala ya ni. Ya ta ong. Ah. Joopa joo, ja tosiaan longikin siinä pyörähti tuossa. Tai oikeastaan se pyörähti tuossa tuota naapurissa tuun luona. Tuun rouva on tuota apteekissa töissä, niin tuota se tuo aina töistä tullessaan tänne kylälle lääkkeitä, mitä ihmiset tarvii, mummot ja paapat, ketkä ei pääse välttämättä apteekkiin asioimaan. Tai pääsevät tietenkin, jos menevät jollakin taksilla, mopotaksilla tai vastaavalla tai jonkun kyyvillä. Tai joku hakkoo niille lääkkeitä, mutta tämä tuun rouva monesti tuo sitten näille kyläläisille aina, että mitä ne on tilanneet, niin sitten iltasella saavat käydä tuosta hakemassa. Ei tarvitse lähteä kylille, taikka sitten se toimittaa suoraan kotiin asti, jos tarvitsee. Niin huikkasin longia vähän tänne, että missä vaiheessa on, en ole kerennä sitä näkemään tänään oikein kunnolla, niin että missä vaiheessa on asiat. Asiat meidän tulevan projektin tiimoilta ja että onko perjantaihin, oli vähän semmoinen sopimus meillä, että perjantaihin mennessä olisi valmista kaikki paperityö ja työ ja semmoinen taustatyö siihen hommaan. Minä en ole oikein perillä, longi on niitä hoitana tuolla meidän päällystön kanssa, että mitä tarvii hoitaa, myös sitten tehdään vaan se käytännön työ siinä myöhemmin ja kyllä se lupaa, että perjantaihin mennessä on valmista, eli perjantai tulee olemaan meillä reissupäivä, ja jos sinne jotakin puutteita vielä on, niin sitten se on lauantai. Lauantainakin se vielä onnistuu, mutta jos ei se onnistu lauantaina, niin sitten se menee maanantaille. Maanantaille ennen kuin saadaan siellä asioita järjestymään. Ja niin sen enempää siitä nyt vielä kerro, kun se saattaa olla sitten, että se jää toistenkin kontolle jostakin syystä. Mutta semmoisia suunnitelmia meillä on. Ja mitä se nyt tuossa pyörähti tuossa naapurissa, niin niin kuin huomasitte, ehkä tarkkasilmäiset ja tarkkakorvasimmat kuulivat, että eilisellä videolla sanoin, että on. Vaimon toinen veli tullut minua auttamaan noiden riisisäkkien kanssa, että kun viskellään ne tuonne vetteen, vaikka ei se nyt iso homma ole. Iso homma on, olisin saanut viskeltyä ne itsekin ja nosteltua auton kyytiin ja muuta. Ne ei ole kovinkaan painavia tuossa vaiheessa, kun se on vielä kuivaa se riisi. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun niitä nostellaan tuolta ojasta pois, niin silloin on kyllä hyvä olla apumies. Se on aika jyrkkä tuo tuluvakanavan reuna, ja sitten tuommoinen, kun se on täysin vettynä se riisisäkki, niin se painaa jo ihan eri lailla kuin se semmoinen kuivasäkki. Ja sitten nuo tuo
tulvakanavan reunat, missä siellä on vettä, niin ne on tosi liukkaat. Tosi liukkaat, että tuota niin, niin siinä on työmaata, kun ne nostaa sieltä ylös. Ja siihen minulla on jo apumies Tiijossa tullaan yksi ukko tuosta meidän läheiseltä työmaalta, niin se tullaan töistä tullessaan niin auttamaan, kun nostetaan niitä ylös huomenna. Sitten ne tosiaan annetaan olla tuossa penkalla taikka tuossa pihassa, niin seuraavaan aamuun asti, taikka voi olla, että nostetaan suoraan mitsun lavalle, että ne on helpompi siitä puotella sitten pitkin riisipeltoja. Ja se asia, mikä minulla nyt jäi tuosta lääkehommasta kertomatta, että kun mennään aina asiasta toiseen ja tarina lentää tällä lailla, niin unohtuu kertoa se oleellisin asia, ongimakkailu on kotona, siihen on iskenyt koronavirus. Ja kuumetta on ihan reilusti, se on tullut tänään keskenpäivän töistä kotiin ja maakkoomaan kotiin, niin sen takia sitä ei nyt näkynä tuossa, se on harmi, kun se olisi ollut hyvä apu noissa, nyt kun noita peltoja laitellaan tulille, niin monissakin hommissa. Ongi on aina auttana ja myökin on tietenkin autettu sitä sitten toiseen suuntaan, mutta nyt se ei ole mahdollista, täytyy ehtiä siihen muita ukkoja, mutta nyt se on täysin peruuttamatonta, kun nuo riisit on laitettu tuonne likoomaan jo, niin se on täysin peruuttamatonta siinä vaiheessa, että se olisi vaan saatava onnistumaan se peltohomma taikka ja kylvettyä ne riisit sinne peltoon silloin perjantaina, viimeistään lauantaina, mutta jos se mennään vähän siitä eteenpäin, se itu kasvaa niin pitkäksi jo, että se ei tule enää kylvykoneesta läpite. Ja sitten se mennään siihen hommaan, että joskus on käynäkin silleen, että se mennään sitten siihen vanhaan perinteiseen viljelyhommaan, niin kuin olette nähnyt jostakin vanhoista elokuvista, kun ne viskelöä tälleen. Vaikka se näyttää köykäiseltä hommalta, niin se ei muuten ole sitä. Se on melko raskasta touhua ja on kyllä kejet kippeenä, kun sitä päivänkin tekee. Voin kertoa kokemuksesta, että se ei ainakaan äkkinäiselle ole mitään köykästä touhua. Ja kun se riisipelto on tietenkin aina semmoista, että se upottaa, niin meikällä on tämmöinen 100-kiloinen melkein järkälle, niin se upottaa melkein polovia myöten. Tuu kävelee vieressä, niin se sitä upottaa puolet vähemmän, niin se mennöö kuin kaoris siellä pellossa, mutta meikäläinen joutuu nostamaan jalakaan ja kävelemään kuin ahtisaari siellä pellossa samalla tyylillä. Mutta eipä siinä mitään. Tälle päivään me lopetellaan nyt keskiviikon ohjelma, tai oikeastaan tämä on tämä kuuluu torstain videolle ja joku tuossa sanoikin, että tässä aikaisemmin, kun oli semmoinen video, että illalla kuvailin, niin että mennään seuraavaan päivään tuohon suuntaan, niin kuin sanoin nyttekin, niin ei se ole, se on vaan semmoinen kuvainnollinen asia, että tuohon suuntaan, vaikka päivä nousee tuolta ja pelto on tuolla, niin minä aina osoitan vaan johonkin suuntaan, että tuohon suuntaan. Ja nyt minä sanon, että mennään tuohon suuntaan huomiseen päivään ja torstaipäivään ja 9. päivään toukokuuta. Nyt. Joopa joo. Niin se vaan heilahti torstaipäivään ja 9. päivään toukokuuta. Ja täytyy viedä vähän näitä vehkeitä tuonne pellolle tälleen aamusta. Kello tullaa 7 kohta ja siellä on pikkusen veen puute, että se on päässyt kuivahtamaan pikkusen tuo vaimon toinen pelto. Ja pumpataan sinne pikkusen lisää. Meillä on bensakoneen mukana ja sitten tämä täkki.
viritellään molempia vähän sinne pellon laitaan. Ja kunhan nyt päästään sinne, rupsuutellaan hissukseen, kun ei ole kiirettä, niin tuota... Ei ota niin persiiseen. Tää on aika epätasainen tää tie ja ei oo jousitusta ollenkaan. Ollenkaan takapuolen alla, niin tuota... Tuota. Vähän hankala. Hankala istua, jos oikein kovasti ajella. Aamun lämpötila oli tasan 30 astetta, kun heräsin tuossa joskus 5:30 aikaa. Ongi on koronassa, mutta kyllä se näkyy tuolla pellolla kävelevä. Omalla pellolla. Koronavirus iskennä. Elikkä ei ainakaan kovin mahdottoman kippeä ole. Pannaan pienrännäli tuohon. Otetaan tuolta lohkolta tänne lohkolle vähän vettä. Tää on liian kuiva. Pannaan pienrännäli siihen ja tää isompi vehe viedään tuonne puun juureen. Tuolla järvessä vielä pikkusen lisää vettä. Niin tuossa on liikaa vettä, niin otetaan siitä pois. Joo, tultiin tähän laittamaan vähän tuota niin isoa konetta paikalle. Pienelle koneelle kävi sillä lailla, tuulahti hakemaan siihen laakeria. 1 minuuttia. 1 minuuttia laakeri oli ihan entinen. Ei siinä mitään, tehdään vähän peltoremonttia. Sieltä se taitaa tullakin jo. Moposa kanssa tuolta. Tähän pitäisi tehdä tämmönen kirnuus, niin kuin tässä oli aikaisemminkin, että tuolta järvestä suoraan vettä pellolle, mutta täytyy kaivua vähän monttua. Monttua siihen tosiaan, että tuota niin putki immee vettä. Viimeksi tehty monttu, niin se ei ole enää riittävä. Joo, oikein mukava keli tuli, kun veti vähän pilveä. Aamulla paistoi aurinko, mutta. Nyt tuli tuommoista vähän niinku ohutta yläpilveä, vois sanoa. Hondakin tuli kuntoon. Tai ei Hondassa ollut mitään vikaa, vaan tuon punkun akselilta on hävinnä laakeri. Laakerista kaikki kuula. Tuossa se on. Tuplalaakeri tuommoinen. Kuulia ei enää missään. Kytkin tuli samalla uusi, se on jo niin kuluna. Ja nyt virtailoo vesipelto. Mutta sen verran, että tässä on nyt tullut näitä kaiken näköisiä viivästyksiä, että tuota niin, kylvö oli suunniteltu huomiselle, mutta se siirtyy yli huomiselle, eli lauantai-päivälle, ja se käy minulle kyllä oikein hyvin. Oikein hyvin, ei tarvii huomenna ennen lähtöä ruveta kuskailemaan niitä riisisäkkiä tänne pellolle, vaan saa lauantaina sitten rauhassa ajan kanssa niitä kuskailla. Ei siinä sen kummempata. Annetaan vehkeä ja rupsutella. Tuu on tuolla pellon toisessa päässä, niin ei tarvii niin päivystää. Kyllä se illalla on jo taas ihan erinäköinen. Siinä männöä aika saa ennen kuin se tuota rupeaa pitämään vettä tuommoinen noin kuivanut pelto. Tää on muutenkin vähän hankala lohko, kun se rajoittuu tuohon vesialtaaseen, mikä tuolla takana on. Niin sitä vuotaa aika paljon sitä vettä tuonne vesialtaaseen tai tuonne vesivarastoon. Ei se sieltä mihinkään karkaa, mutta pelto kuivaa kuitenkin. Nyt on sen verran kuiva kurkku, että aion lähteä vaimon virmalle juomaan paritkin soodat ja kahvit.
tuolla taitaa traktori mylläillä peltoa, vai mitä se touhuaa tuolla? Sillä on tuommoinen äestelöä tuommoisella, mikä tuo nyt on, lautasaura vai lautasääs vai mikä se on? Täällä on vuohia. Ne on ottanut näköjään tuommoisiakin muu tuohon. Sillä on vaikka minkä näköistä elukkata. Sillä on vesipuhvelia ja sillä on lehmiä ja pari hevosta ja kanoja ja ankkoja ja vaikka ja sen mitään. Mutta hyvähän sen on pitää. Sillä on hyvät tilukset tuossa ihan tuota ympärillä, missä se asuu. Isot tilukset. Sähkölaitoksen ukot touhuaan. Ajattelin, että vaihtaako ne noita etäluettavia mittareita, kun niitäkin on tullut joihinkin paikkoihin täällä, mutta ei, kun ne vaihtaa vaan noita mittareiden takalevyjä. Täältä joku minulle morjastelee. Täytyypäs kahtoa, mitä siellä on asiaa. Joo, huomisia kuvioita siinä vähän selviteltiin ja huomenna ollaan tien päällä taas. Tien päällä taas istun ja mietin. Lauloi aikanaan eräs suomalainen pomppu. Nyt mennään kotiin ja haukataan vähän eväästä. Vaimo on ostanut rusinapullaa, se antoi minulle mukka. Täytyy iltapäivällä keittää oikein pullakahvit. Nyt join vain pelkät kahvit ja soodat. Niin noista, niin ne vaihtaa noita takalevyjä noihin, kun ne on ollut puuta nuo takalevyt. Noissa sähkömittareissa, mitkä on tuolla pylyväissä, niin nähtävästi vähän lahonneet. Sillä lailla niin vaihtavat niitä takalevyjä nyt johonkin toiseen. En tiedä mitä materiaalia se on, onko se muovia vai jotakin komposiittia vai mitä se on oikein, mutta semmosia mustia levyjä ne sinne on vaihtanut koko kavun täyveltä. Rusinapulla. Kyllä nyt kelepaa. Pannaanpa se tuohon, kun mä vien sen tuonne sisälle. Ja linnut tullaan nokkimaan, niin sitten ei käy syönti. Jätkät on täällä reporankana. Joo, tulin tänne riisipellolle taas kahtelemaan, mikä täällä on tilanne. Ei vielä ihan ole hyvää. Annetaan vielä mennä hauskaa jatkoa tuota vettä tuonne pelto. Kahlaajat ilmestyy, ne lähti lentoon, kun säikähtivät minulla. Ei täällä enää mahdottomasti vettä ole kyllä. Ehkä joutuu vähän vielä kaivamaan tuosta tietä tuolle vele, että kohta loppuu virtaamasta. Siinä on tuommoinen kukkula tuossa välissä. Putki vähän vuotaa tuolta päästä, mutta se ei haittoo tahtia. Melko hyvä tilanne on täällä nyt, mutta saapi tuota vielä vähän lisää tulla. Bensahondakin täällä vielä hyrskyttellä. Siltä varmaan loppuu kyllä bensa kohta, mutta niin se saa loppuakin. Katsellaanpas vähän, mikä siellä on tilanne. Joo, ei ole kuin kolmannes tankki jäljellä. Tullaan puolen tunnin päästä kahtomaan, niin mikä on tilanne? Nyt kilisee kyllä tuo
puhelin siihen malliin, että sieltä tullaan jotakin viestiä. Täytyy lähteä jossakin varjon paikalla kahtomaan. Kahtomaan, että onko tärkeätä postia. Ei se nyt yleensä mahdottoman tärkeätä, jos se viestillä tullaan, kun kylläpä jos jollain asiata okei oikeasti kiireellistä, niin soittelo. Täällä ei näitä varjonpaikkoja ole enää liikaa, kun on kerran se kaivinkoneen runno tuosta pellon päästä sen tuota hyvän varjopuun pois. Tietenkin tuolla toisella lajalla siellä on missä on tuo tag-tag, mutta tällä puolella ei oikein ole. Tuolla tuo yksi harva puu. Siinäkin on naapurilla sen verran heikot vesletkut, että ei viiti huvikseen ajella yli. Ne on tuommoista ihan melkein jo harsoa. Näköhän se jättää kotiin asti ennen kuin löytää varjon, kun tuonkaan puun alla ei ottaa. Se on tuo varjo on tuolla pellon puolella. Ei ole vielä aurinko niin yllä. Täällä on ollut tulipalo. Palanuhet koko seutu. On tässä sen verran varjoa, että vaikka ei ihan täyttä varjoa olekaan, niin katsellaanpas tässä. Se on aika harva tuo puu. Puu kun tuota niin. Ei oo tuota sajellu. Joopa joo. Niin kuin näkyy, niin ei enää paljon vesi virtaile. Siellä on tuolla järvessä niin vähän vettä, että tuota ei enää oikein virtaa riitä. Mutta tuota ei se oikeastaan tarvii enää enempää riittääkään. Pellolla on oikeastaan aika hyvä vesitilanne, kunhan vaan tuo pikku Honda tuolla vielä hyrskyttää. Laitoin siihen vähän lisää bensaa, niin kuin sanoin äsken, että kohta bensa loppuu. Niin antaa sen siinä hyrskytellä vielä reilun puoli tuntia, niin tuota, kyllä se sitten on hyvä tilanne ja pääsevät ukot huomenna pellon muokkaushommiin. Tässä on ollut monenlaista konerikkoa tänään. Meikäläisen putki rupesi vuotamaan, sille piti tehdä vähän pikapaikkauksia ja sitten tuo pikkunen putki tuolla, niin siitä mä ne laakerit ja yksi täkki leikkasi kiinni ja tuota toisessa täkissä on polttoainevuotoa ja tai siis ilmavuotoa ja niitä on rassattu ja tässä nyt vielä vähän aikaa istuskelee ja muutakin vastoinkäymisiä on tänään. Puhelin losahti tuonne vetteen. Ei tämä tosin tää on semmonen puhelin, tää ei tiedä sitä mitään, kunhan vaan kuivahtaa nuo liittimet, niin se toimii taas. Onkohan lie kolmas kerta, kun se on vuonna vette. Tässä aamulla, kun kävin kaivamassa tuolla allalla, että tullaan viimeisiäkin vesiä tuolta järvestä, niin tuota. Otin aina tuota mikrofoni ja kamera jätin tänne rannalle. Kamera nyt on vesitiivis. Vesitiivis, kun siinä ei ole enää niitä mikrofonin piuhoja. Tämä mikrofoni mennöö suoraan luutuutilla vai millä se mennöö tuonne kameraan. Jollakin yhteydellä kuitenkin, niin ei tarvii enää piuhoja tuossa kameran kupeessa eikä vastaanotinta. Vaan pelkkä kamera riittää. Tämä on hyvä systeemi. Ei mopolla ajassakaan ei tuu niitä pätkimisiä, kun ei ole se. Piti olla se lähetin tuossa kameran kuppeessa kiinni ja tuota siitä piuhalla tuonne liittimeen sitten se ääni kuluki. Tosi sen vastaanottimen ja tämän välillä liikenne kuluki tuota niin langattomasti ennenkin, mutta nyt se kulkee langattomasti suoraan kameraan ilman vastaanotinta. Niin se on hyvä systeemi. Ja mitäs minun piti vielä sanoa?
Tässä on vähän aikaa pian leiriä ja kahtele meininkiä. Ja sitten minulla on iltapäivällä yksi palaveri. Lähtiin se sammuta nuo vehkeet. Ei pyöri kuivana suotta, se ei tiedä noille pumppuputken puuslille ja muille hyvää, jos se rupeaa pyörimään ihan kuivana. Ihan pikkusen jäi vettä vielä tuonne järveen, mutta sitä on niin vähän, että se varmaan haehtuu itsellään sieltä. Minä näytän teille kohta. Ja tosiaan se saarrosetin saatteen mahdollisuus on, mutta ei tuolla nyt oikein siltä näytä. Vähän nostattaa tuommosia korkeita pilviä tuolta. Se olisi niinku tuota sääennusteen mukaan se 100%, niin se olisi tunnin päästä. Ei se mitenkään mahdotonta ole. Katsotaanpas tuosta puhelimesta. Mitä se näyttää? Ei ainakaan aikaisemmin, niin ei ole tuota näkynä sajepiliviä näillä seutuvilla. Kyllä niitä muuten nyt siellä on. Lähtiessä laitettava tääkkäkin pakoputken päähän joku hattu. Se voi olla kuraasta hommaa, kun tuu iltasella hakemaan tättäkin, mutta en kerkiä kyllä ennen sitä korjaamaan pois, kun tuossa on vähän tärkeitä juttuja tuossa välissä. Sieltä ne on tulossa tuolta suunnasta. Kyllä vähän näkyy semmoisia korkeammanlaisia pilviä. Voi olla tosiaan, että on tunnin päästä täällä. Tuo enempätä ei tosiaan virtoa vesi enää. Virtais kyllä, jos he haluais ihan tyhjäksi. Tuukit tuli tänne, mitähän se meinottelo. Meinotteleekohan se, että se laittaa tuota kaiken veen tuolta pois, että jos siellä on kaloja, niin ottaa kiinni. Se tämmöllä ei. Ei se semmoista meinannu. Sillä on nähtävästi verkko mukana tuolla. Se lähti kahtomaan, näkyykö kaloja. Se näki joku kala tuossa polskahti, niin tuota. Joo, kyllä sillä on heittoverkko varmaan tuolla. Joo. Se on kovaa ukko noiden kalojen perään kyllä. Jos on vaan vähänkin mahdollisuutta jostakin saada, niin se on hetkellä asialla. Sinne lenti verkko, en kerennä saada kuvaa. Katsotaanpa saadaanko kaloja. Nämä on tosi niin savisen makuisia kaloja, että ei ole mitään parasta aalaa tuo meikäläisen mielestä, vaikka niitä joskus välillä syönnäkin, mutta onhan se tairuuvassa niin paljon mausteita, että ei siinä se itse kalaa maistu. Sieltä lähti kalaa. Kalaa, ainakin yksi iso kala lähti toiseen suuntaan. Ja kaksi ja kolmekin. Kohta sammutetaan, ei sieltä tuu enää vettä, kun sen verran niin siellä männä on isoja kaloja. Pasoonia varmaan. Tuossa on semmonen vähän syvempi huntta tuon saaren toisella puolella. Niin. Ne mielellään männä on ne kalat sinne, kun on viileämpätä pohjavettä. Sai se yhden kalaa ainakin sieltä. Yksi kala on kädessä ja männöön säkkiin, mutta ei ollut pasooni, taitaa olla paniini. Pelkää kysyykö, minä en tiedä noiden kalojen suomenkielisiä nimiä tai edes englanninkielisiä nimiä.
Siellä se männöö. Tuonne nurkkaan niitä kaloja män, sen varmaan huomas. Huomas, että tuota niin, niin sinne niitä on männy. Ja tuolta ne ei pääse karkuun, kun se on tuommoinen pikkunen niin kuin lahti tuolla. Kalat ei pääse enää tuonne kauemmaksi, tuolta lähti tuolta kauempaa. Tulikin tuota tuommoinen kannas tuohon väliin. Nyt heittää. Se on taitolaji tuokin, että sen saa tuommoisessa paikassa menemään oikeaan kohtaan. Katsotaan löytyykö sieltä kaloja. Ei taino löytyvän nyt, kyllä ne män muille maille. Muille maille, mutta on siellä muutama kala tuolla jo tuolla säkissä. Sieltä tulloo kalamies taas. Hittaasti kelottava, että ei lähde karkuun, jos sillä sattuu joku sintti sieltä pääs karkuun. Ihan niin kuin siellä joku potkis, mutta en tiedä, ei taida olla. Ei ollut. Kyllä ne män niin piiloon nyt ne kalat, että ei löydy verkolla. Mutta tälle päivää meillä on tässä videota jo ihan tarpeeksi ja tuota me palaillaan huomenna asiaa ja varmaan tullaan vielä pikkusen huomenna tätäkin päivää ja huomenna lähdetään reissun päälle ja sitten lauantaina on riisinkylvö ja riisiajotouhua ja sen semmoista. Katsotaan mitä elämä tuo tullessa. Tuoko se niitä vesisatteita ja sen semmosia. Sinänsä vähän huono asia jos tuota niin, niin nyt tullaan vesisatteita niinku riisinkylvöaikaa. Se ei ole oikein hyvä, kun sitten pellot täyttyy veellä. Tämä pelto on tosi semmonen, tässä ei ole mitään huolta. Tämä kuivaa itellään. Itellään kun on vain putket auki, niin ei siinä ole sinänsä hätää, mutta voi kuitenkin olla, että jos sattaa oikein mahdottomasti, niin sitten tullaan niitä satotappioita. Mutta tuo pelto tuolla, kun siellä on se alakerta, niin se on semmoisessa montussa, niin tuota, siellä voi tulla ongelmia. Se pumppuuttaa vettä pois sieltä sitten. Ellei sitten tuolla laske vesi tuolla tuluva-ajassa niin paljon, että sieltäkin pystyy laskeen pois, mutta se ei näytä nyt siltä ollenkaan, että se ruppeis laskemaan ja tuota, ei siinä mitään. Tälle päivää tämä oli tässä. Pamukki kuittaa ja kiittää ja se on moro.